messi, lähetä Milano. Milano, Milano, tää on se mesta, tää on se Milano. Milano, Milano, hyppää mun messi, lähetä Milano. Kierrä maailmaa, Ivalos, Chicago, hyppää flygari, lähdään Milanos. Täällä ollaan. Nyt ei muuta kuin Kipin Kapen juna ja poikien luokse, jotka kyttee hyväs hoivas. Ei päässyt kyttikselle sisään. Siellä saa olla vaan ne henkilöt, keillä on jotain asiaa sinne. Nyt joutuu etsiä jonkun paikan, mihin voisit mennä ottaa juoman pari sillä aikaa, kun frendi venannut 5 tuntia siellä. Passi hävisi, ei siis tehnyt mitään rötöksiä kuitenkaan. Ja siisti mesta löytyi. No niin, sankaritkin saatiin paikalle, ei muuta kuin metro. Vuoden paras verse-kisa ja tässä on meitsi pykkö. Siitä hyvästi. Iso kiitos. Pistettiin äsken just Kube-purkku verse-haaste siitä pakettiin. 16 baaria etsi vaan freestyle tää Milanossa, niin kuin Jonne tekee. Ei se oo, kato nopeat baarit, 15 sekkaa, minuutti päälle. Pari minaa. Kuvataan vähän vielä musavideopätkää, ihan smoothia monumenttia ja tämmöistä historiallista arkkitehtuuria taustalla, niin eiköhän tästä jotain saada aikaiseksi. Mikä fiilis? Kyllä mä sanon 12,5/4, et ihan niinku lämmin keli täällä plus 13 aurinko paistaa ja ihmisillä positiivinen energia, hyvät vibat. Kyllä Milano on tähän asti niinku hivellyt sieluun. Nice, nice. Vähän kuvataan vielä ja sen jälkeen mennään kattoo matsia. Nyt on derbypäivä, täällä on paljon paikallista futislössiä liikkeellä. Jep, on ollut hyvä hullina kyllä. Näkee selkeästi, että tää on niinku yksi isoimmista matseista Italiassa, mitä pelataan maailmassa ylipäätänsä, niin ihmiset on ihan miin. Kyllä tää on niinku tosi nättiä päästä tämmöstä kokeilemaan. Fucking Torre Branca. Let's fucking go there and fucking see what's fucking up there. Oh shit, that looks high. No niin, tultiin Milanon korkeampaa tornia kattelee vähän maisemmin. Ihan hyvät näyttää kyllä. Moderni arkkitehtuuri on vähän vanhempaa ja siellä on San Siro pikkuveli, sinne ei mennä illalla. San Siro tuon toisella puolella. Tää on korkea. Mitä mä pääsin? Okei, bro. Tultiin Jonnen kanssa nyt San Sirolta, Milan, Inter. Mites meni? Ihan hyvä meininki, mutta lopputulos oli vähän farssi, 1-1 päätti vaan. Ei tullut hirveästi maalle. No 3 paitsiomaaliin hylättiin. Näki siellä nyt joku semmoista. Vähän pettynyt silti. Vähän pettynyt. Fiilis oli kyllä 12/4,1. Ei voi valittaa kyllä siitä. Ihan kiva. 80 000 ihmistä ja yksi maailman suurimpia derbyjä. Ei se haittaa, että siellä paikan päällä oli. Jätkä lähtee himaan nyt Milanosta. Kyllä. Mikä fiilis? Milano kohteli hyvin ja tosi onnistunut reissu. Että kyllä täällä niinku positiiviset vibat jäi tästä kaupungista. Ehdottomasti pitää tulla uudestaan takaisin. Nyt ollaan täällä paikallisen Leinilän asemalla. Tää on vähän eri keissi, mutta ei sit sen enempää, kun täältä pääsee kuitenkin vittuun ihan just. Ja sen jälkeen lähdetään tuolta paikalliselta metroasemalta kohti Milanon lentokenttä Malpensaa. Kerro vielä fiilikset eilisestä derbystä. Eilinen derby, niin voin kyllä sanoa, että suosittelen ihan jokaiselle menee katsoa. Että tosiaan niin maailman suurimpia otteluita kyseessä. Siellä oli 80 000 ihmistä ihan messi. Stadioni niin oli ihan utopistisen huikea fiilis. Ja jos sä nyt oot tähän asti päässyt, niin hyvät sulle. Kiitos paljon, heitä tykkäys ja seuraa. Jonne on menossa kotiin. Juna tuli ja meni. Lento meni.
Se ei pääse pois. Se joutuu vittu pizzakuskiksi täällä. Menikö se vittu ohi äsken? No niin, reissusta selvitty lentokentällä, vaikka meinas olla vähän sähellystä. En nyt tiedä, oliko tää mikään kummonen vlogi, mutta siisti juttu ja iso kiitos, jos pääsit tänne asti. Heitä tykkäys videolle, pistä kanava seuranta ja käy tsiigaa musavideon myöskin. Ei muuta kuin Ari de Vertsi. Fiilis korkealle laskettu Ikaros. Pelatat peli, voit sanoa mua rivadok. Siikata taulu, onks tää Picasso? Hyppä mun messi, lähetä Milano. Milano, tää on se mesta, tää on se Milano.